päivää ja tervetuloa jälleen kerran nelivarpaan ja Ark Survival Evolvedin pariin. Tämä on kyllä modattu ennemmin. Tämä jakso saattaa olla 10 tai 11, en ole ihan varma. En ole ihan varma kumman julkaisen ensin, mutta... Täältä tulee se 10 ensin ja tää tulee sitten samalle päivälle illalla. Miksi näin paljon arkkia? No, koska mä oon ihan arkkoukussa. Ja miksi mä tiputin 30? Renderiajat. Mitä mä oon tehnyt? Mä oon vetänyt powerkaapelit, mulla on solarpaneeleita katolla. Joten me liikutaan solarpowerilla. Ai niin, mulla on tuo uusi armorikin. Mä unohdin sen kokonaan. Mulla on täällä solarpaneelit, lamppuja, millä mä sitten valasin tää alue yöllä. Mä toivottavasti toimii hyvin. Kumminkin sitten yöllä. En ole vielä yöllä päässyt testaamaan, koska mulla on pitkät päivät. Sitten mä kävin hommaamassa tällaisen Poison Ivyksen nimesin tämän tällaisen badass Pretatondin birdin nahkasiiven. Miksi haluattekaan sitä kutsua Pretatondi vai mikä se onkaan? Au, mä tippuin melkein tuolilta, istuin liian reuna. Tässä jaksossa mä käydään kokeilemaan hommaa semmonen iso lentävä tyyppi kävä etti, ja samalla mä haluan vähän puhua Suomi-tupen tilanteessa, ja mutta katsotaan tää armori, Tactical Tech armori. Kiva, mun pitäis niinkö korjata tämä nyt jo. Oot sä tosissaan, mä oon ottanut 2-3 iskua ja tää on jo rikki. Tää on ihan kakka armori. Mutta siis, lähetään etäs tämmöstä isoa kaveria. Miksi? Koska me voidaan. Mä haluun... Tämän avulla siis me pystytään se tiputtaan taivalta sillä, että me ei tarvitse ammuskella sitä mitään. Tämä niinku nukuttaa ne tyypit automaattisesti, kun hyökätään. Siksi mä oon tällä esimerkiksi... Oho, FPS-droppi. Melee damagean yli 600, eli muutama isku ja se tippuu. Holy, miksi mä oon noin lähellä jo droppia? Drop. Mikä mulla painaa noin paljon täällä? Ai niin joo. Pokepallot mulla on kaiken varalta matkassa. Mutta joo, meillä on stamina melko kovilla, tai tuo veitti on melkein täysillä. Suomitupen tilanteesta. Minkälaisena mä näen Suomitupen? Tällä hetkellä Suomitupe on ainakin peliyhteisöllisesti hyvin 54. Mihin se meni? Niin peliyhteisöllisesti aika heikolla. Ylipäätään se Suomitupe on tällä hetkellä täynnä maideita. 250k. Huuliset, oliks tää se? 252 tuosta kovaa. Mä voin lentää näin lähelle. Miks me katsellaan kaukaa? Mä voin mennä ihan viereen. 78, eli... Mihin se kaveri nyt meni? Mihin se... Mikä toi on? Mihin se kaveri oikeesti meni? Onko se tuo? Female Champion kuotsalo. Okei. Me ollaan myös keskitetty tässä nopeita. Siis Suomitupe pelaaja yhteisöllisesti on ehkä sillä tavalla ongelmallinen. Että tällä hetkellä Suomitupessa on se ongelma, että suurin osa videoista on haasteita, maideita tai jotain muuta kuraa. Pelit useimmilla on ihan oikeesti niin kuin Röpönen eli pelaaja 611 sanoi videollaan. Ne ovat useimmiten selainpelejä. Tää on Champion, tää voi olla melko... Jotenkin musta tuntuu, että meidän unohdettava tuo. Siis ja ne on selainpelejä, ne on facecami-pelleilyä suoraan sanottuna. Siis... Väki vaan zoomailen facecami... Sen takia minä en seuraakaan suomalaisia tubettajia. Oikeastaan ketään. Siellä on Röpönen, Roni-päkki seuran, eli Roni ja Roni pelaa ennen, oli kanava.
En tiedä miksi Roni vaihtoi kanavansa nimeen. No, miten sitkeä kaveri sä oot? Et! Yes. No niin, tippu veteen. Hukkuukohan se? Mun tuurilla hukkuu. Okei. Food. Torpor. Exogen. Oh, se on pinnassa sen verran, että se ei hukkuu. Oh fuck sake, mihin mä jäin jumiin? Sen jalkojen väliin. Siis suomalainen peliyhteisö on siitä ongelmallinen, että suurin osa ihan rehellisesti on täyttä kuraa suomalaisissa kanavissa. Se on minun mielipiteeni. Suomalaiset sisältö on aika lailla ääliökäytöstä, tyhmyyttä, pelleilyä, huutoa, riehumista. Niin saatu tosta muuten Prime Meatista, myös tarvittu nopeampaan teimiin. 90% suomitupesta on täyttä sellaista pelleilyä, täysin turhia videota. Ja suurin osa on sellaista pelailua, että mun naama on paras. Ja se on mennyt sellaiseksi, että sitä myydään nykyään enemmän ulkonäöllä kuin tekemisellä. Eli mitä paremman näköinen tekijä, niin sitä yleensä enemmän sillä on supaijakin, että en tarkoita millään tavalla pahalla ketään loukata sillä, että ulkonäköisi olisi häiriötekijä asiassa. Ja silleen. Mutta oot sä tosissa? Jätäkö tähän jumiin? Et oo tosissaan. Jätäkö mä käyttää huijasta? Kyllä. Siis mä jätin jumiin siihen. Tää on välillä tulee enemmän. Siksi mulla välillä näkyy siellä tuo fly. Jos kyselette, miksi mulla on fly, koska minä jään välillä jumiin tollaisen tyhmiin asioihin. Mä en voi hypätä enkä mitään. Se vaan jumahtaa. Ja siis suomitupesta vielä jatketaan. Ja suomitupe on mennyt sille tasolle, että vain harva enää tekee sellaista materiaalia, mitä oikeasti ihmiset jaksavat katsoa enemmän. Ja okei, plus 20 leveli, me saadaan 70 levelinen, eli sitten tulee kohtuullinen. Ja se on pelailullisesti sellaista, että se on useimmiten me on paras, se on ihan kakka, me on paras. Siis on tollasta. Esimerkiksi minkälaista hyvin paljon let's playt ovat hävinneet kokonaan suomalaisista. Nyt kun tekee let's playtä, ne kärsii ihan oikeesti katsojien kiinnostuksen puutteesta. Mä en tiedä, ymmärrättekö te sitä. Mulla hajoo varmaan tää armorikin tässä hommassa, kun mä tappelen tätä vastaan. Hei, mulla on ase. Mulla on pist. Jukille Wild Rises. Siis ne mitkä tekee oikeesti vielä let's playtä, pelikanavat suomalaiset. Aittua ja puhdasta let's playtä. Heillä on se suurin ongelma, että heitä ei kukaan katso. Kaikki haukkuu, loukkaa. Ja sanon suoraan sillä, että ei tätä kannata pelata, tää on vanha peli. Mäkin ottaa aina, että pienillä tubettajilla on varaa tosta vaan käydä ostamassa uusimmat tietokoneet, pelikonsolit ja muut. Ymmärrätkö nyt, kun mä päivitin tän mun näytönohjaimen? Mä jouduin siis ihan rehellisesti vuoden päivät säästäneen ja laskemaan ja budjektoimaan. Mä makselin vuokraakin ennakkoon, että mulla olisi sitten joku päivä sitten varaa ostaa tämä uusi näytönohjaaja, niin mä pystyisin teille pelaamaan uudempia pelejä. Vieläkään mä en pysty
Tai no itse asiassa mä pystyn aika varmaan kaikkein uusimmat pelaamaan tällä hetkellä, mutta en ainakaan täysillä asetuksilla. Itellähän on niinku suunnitelmissa, että mä hommaa kapaskortit sun muut. Jonkun konsolin, mutta tällä hetkellä konsolit tuntuu olevan sellaisessa ihmeaikakaudessa, että mitä mä sanoisin, siltä tulee koko ajan uutta, mutta siltä ei tule uutta. Sanotko näin? Siltä on tulossa niinku molemmilta kaikilta valmistajilta itse asiassa uudet konsolit periaatteessa, tai uudet versionet konsolista. Mikä johtaa siihen, että mun konsolisuunnitelmat ovat siirtyneet. Eli mä esimerkiksi nyt voin paremmin keskittyä katselemaan itsellisen television vastaanottimen, mikä mä maksimissaan varmaan 30-40 välille tuumalla hommaan. Tuskin mitään 4K kummiskaan. En näe julkaista mitään syytä 4K:lla YouTubeen. Full HD on ihan riittävä. Suurin 720kin olisi varmaan ihan täysin riittävä, koska 90% teistä, mitä minäkin katsoo mobiililaitteilla. Mä tiedän, että tabletit pystyy Full HD:hen ja 4K:hunkin nykyään. Mutta silleen, että ihan oikeesti jaksatte keskittyä noin 5 minuuttia videoon. Tai itse asiassa tällä hetkellä mun keskittymisaika, mitä mun kanavalla katon, niin on se 4 minuuttia per video. Me nähään ne tuolta, uskokat tai älkää. Mä haluan ampua hyttys. Mä aina halunnut ampua hyttysiä. On niin ärsyttäviä. Mutta siis sillain, että periaatteessa Let's Play sarjat pitäisi olla speed upetta ja 30 minuuttia puskettuna johonkin 5 minuuttia, että te jaksatte katsoa sen alusta loppuun. Mikä on myös osa SuomiTuben ongelmaa, että katsojien keskittymiskyky on todella, todella, todella huono. En tarkoita, että en halua loukata teistä ketään, mutta siis ootteko te ihan tosissaan, että te saatte 30 tai 20 minuutin videon katsottua 4 minuutissa skippailemalla. Ja mä veikkaan, että puoletkaan tässä ei katso tätä videota, mitä mä kommentoin. SuomiTubesta kun puhutaan, niin olisi kiva. Mä haluaisin itse lähteä kehittämään SuomiTubea pidemmälle. Ja varmaan tuon Namelesscraft-yhteisön jossain muodossa takaisin. Mutta me saatiin Quetzalus. Kupikohan sä oot? Neil. Big Papa. Tälle tuli Big Papa-nimi. J-name. Big Papa. Big Papa. Eikö Daddy? Big Daddy. Siis ja SuomiTuben ehkä suurimmat ongelmat ovat justiinsa se, että ne, jotka näkee vaivaa ja aikaa videon tekemiseen, sitten kärsivät sitten, että te ette oikeasti katso niitä videoita, vaan te skippaatte sillain, tai avaatte videon, pistätte sinne kommentin eka. Mä en tarkoita, että se eka haittaisi mitään siellä, mutta te ette ole ikinä eka, se on aina tekijä, sen videon tekijä on se eka. Mihin se birdi jäi? Oot se ihan tosissaan, että se on noin hidas. Ja se johtaa siihen, että kun te katsotte niin huonosti loppujen lopuksi ne videot, että tekijältä lähtee into tehdä. Se kumminkin tekee sitä pääsääntöisesti, se tekijä, joka haluaa tehdä videon teille, tekee sen itselleen. Ja sille on kiitos, kun te katsotte sen alusta loppuun. Painatte sitä tykkää-nappia. Me pienemmät kanavat, tämmöset 10 000 viivaa, voisin heittää sinne 40 000 varmaan ihan ongelmitta, että me saadaan tästä niin vähän tuloa, että meidän turhaisi kuvitella, että me voitais elää tällä. Uskokka tai älkää. Sanotaanko näin, että minä saan 10-2 kuussa ekstra rahaa tästä, mutta okei, mä tiedän, se on joillekin iso raha. Koska meillä Quetzalassa tulla täällä. Täällä. Nups! Niin mennään Instagramin pointteihin. Mithyssä ja platformikin opetellaan vielä. Bionic Quetzal Consoles. Oo.
What is the bionic? Voit salaa. Okei, me halutaan oppia tuo. Smithyssä. Smithy mulla on ylällä. Smithy. Armored Saddles. Quetzalaa. Quetzalaa. Tarvitaan Hide Fiber, Cementing Paste ja Silikapyrrössi. Mikään nostele mahdoton. Hide Fiber, Cementing. Mulla pitäisi olla nuo kaikki. Olisikohan mulla täällä? Mikä on se Crafty Stationi? Solar Stationi. Extra Arka. Siis näitä on jonkun verran aivan liikaa siis näitä. Hide Fiber, Silikapyrrös. Niin. Kop. Mutta siis kaikkein tärkeintä oli sitten, että ehkä keskitty sitten katsomaan sen videon alusta loppuun. Cementing paste, oliko mulla täällä se? Paste. Tuolta mä näin, paste. Tätä katso sitten sen alusta loppuun sen videon. Paina sitten tykkää nappia, kommentoi sitten ja jakai sitten. Se antaa tupaille niin kutsutusti sitä näkyvyyttä. Meidän pitää heittää stoneen tänne näköjään, mutta viedään nää haidit tonne ylös. Eli kun te painatte tykkään nappia, meillä on haidi, me tarvitaan fiberia. Kun te painatte sitä tykkään nappia, niin sitten on paljon hauskempaa pelaajalla fiber 400. Pari tollasta. Ja noin, me saan sitiini. Oliko meillä sitiiniä? Niin, se sit tuo meille semmosen tunteen. Yes, mä olen tehnyt hyvän videon. Nää tykkää tästä. Nyt mun on pakko tehdä toinen. Tälläkin hetkellä kaikki, miksi minä teen videon, niin on... Koska... Koska mä nautin siitä. Musta on mukava tehdä video. Craft all 300, cementing pastea. Narkotikki, viperi ei voi laittaa tonne, no jonkun maa. Narkoperit voijaan, raat miitti, spoilit miitti, gas, gasoliini. Niin, tuo semmosen tunteen, että jes, nyt olen tehnyt jotain hyvää. Ja sitten tulee semmonen hyvä mieli. Mä en tiedä, että ymmärrätkö, mitä tarkoittaa semmonen hyvä mieli videon teosta. Sitten painatte sitä nappia, se on semmonen tyytyväinen olo ja... Monesti se video, esimerkiksi tää arkki, vie multa aivan järkyttävästi aikaa. Mitä me tarvitaan? Silikapersia 220. Mutta mä voin onneksi craftata noita. Onko mulla täällä vielä silikapersia? Nups. Täällä. Silika yksi. Miks mulla täällä sitten vapekaattorissa lisää? Nups! Tarvitaan sut päälle. Sitten tarvitaan stonea lisää. Ja... Siis... Se on paljon hauskempi tehdä teille, kun... Te tykkäätte, kommentoitte, kerrotte mielipiteitä. Jaatte muutenkin omaa intoanne sinne, tuotte sen itsenäkin esille sinne kommentteihin muutakin, kun oot ihan kakka, oot ihan paska. Miksi sä pelaat tätä peliä? No koska saattaa se itse pelin pelaaja tykätä siitä pelistä, te pelata sitä. Eikö tämä halua Fiberi 500? Mitä mä säheillä? Fiberiahan me tarvittiin enemmän. Mä haluun tuota Platform Saddlea vielä. Mutta siis... Mulla kyllä nyt heittelee tämän homman takia ajatukset täysin, mutta... Sillain, että teille kun... Te voitte auttaa Suomi-tuben pelastuksessa. Ja tärkein, ainoa keino, miten te voitte pelastaa suomalaisen YouTube-kulttuuri on... Käyttäytymällä asiallisesti. Kommenteissa lopettaa sen riehumisen... Sun mun siltä... Toisten haukkumisen... Morkkaamisen. Siis
jopa mun kommenteissa on jo nyt viimeisen vuoden kahden aikana tullut sellainen tilanne, että mä oon joutunut poistamaan kommentteja sekä estämään ihmisiä ihan puhtaasti täydellisen tyhmän käytöksen takia. Eli te ootte ihan oikeesti vaan haukkuneet muita. Ja siis se haukkuminen aina on toista loukkaa. Kaavaa. Teidän pitää muistaa se, että se toisten loukkaaminen on väärin. Jos te menette haukkumaan ja morkkaamaan ja aukomaan toiselle päätä sinne kommentteihin suoraan. Kaikki eivät ole hyviä äidinkielessä, että kirjoittaa se täydellisesti oikein. Ja teidän pitää muistaa se, että osalla ihmisistä on esimerkiksi lukihäiriö. He eivät saata etees huomata, että he ovat tehneet kirjoitusvirheen. Mikä on taas ihan... ymmärrettävää silloin, että kaikki ei tiedä, että jollakulla on lukuhäiriö. Ja... se ei ole väärin mennä sinne kommentoimaan, vaan väärin on mennä haukkumaan sitä toista. Loukata sitä suoraan sanottuna. Ja... sanoa sellaisia asioita, mitä se ei itse tiedä tehneensä periaatteessa. Kaikki tämä teidän katsojen käytös rikkoo tämän Suomitupeen osittain tosi pahasti. Ja... siis se käytös, mitä näkee kommenteissa. Ei vittu kiinnosta pääskeekään varmaan. Tähänkin tulee kommenttia. Mä oon aika varma, että mä saan kuulla tästä, kun mä sanon jotain. Lähden tähän paskamyrskyyn mukaan. Mä oon aivan varma siitä. Mutta siis... Suomi-tupe on vielä pelastettavissa. Ihmisten pitää oppia käyttäytyyn niin tubettajien että katsojien. Te ette voi vaan tulla sinne. Miksi sä et pelaa? Pelaa tätä mä unsupan sut, koska sä oot ihan paska sen takia, että sä et pelaa tätä ja tätä peliä. Joo, kiitoksia. Hyvää matkaa. Mulla on sut. Niinpä, että varsinkin jos mulle tullaan tollaista, niin mä toivotan vain hyvää matkaa ihan rehellisesti siinä vaiheessa. Oot sä ihan tosissaan, että tuo lintu nyt sä ton... että teillä ei ole mitään syytä mennä haukkumaan toista itsestä sisällöntuottajaa eikä kommentteihin ketään. Onhan siellä niitä ihan oikeestikin trolleja. Mitkä siis ihan oikeesti menee tahalleen luomaan niitä tilanteita, mutta paras keino saada tällainen loppumaan on vain olla välittämättä niistä. Ette kommentoi sinne mitään, ette sano mitään niihin trolleihin, ette paina peukutusta, vaan painatte sille videolle peukutusta, jos olette tykänneet siitä. Ne muuten vaan tykkäätte tyypin kanavan sisällöstä ja haluatte, että hän tuottaa lisää, eikä hänellä mene into. Joten... tärkeintä on se, että te luotte sen yhteishengen, yhteisöllisyyden sinne. Ja autatte toinen toistaan luomaan paremman yhteisön. Ja siis se yhteisöllisyys on se tärkein. Teidän ei pidä mennä loukkaamaan, haukkumaan. Te ihan oikeesti pystytte vaikuttamaan sisällöntuottajien intoon tuottaa sitä materiaalia.
Sitten ei tule tällaisia paskamyrskyvideoita, missä ihmiset ovat vittuuntuneet siitä, kuinka te käyttäydytte. Ja... siis se on aivan järkyttävää välillä, millä tavalla te käyttäydytte. Siis... mä en tiedä, miten sitä edes kuvailisi. Käytetään kaikki kolme noita. Te voisitte kaverit kaikki laskeutua. Eli... jos te teette videon... niin... älkää tehkö videota sitten, että miten paljon te olette parempi kuin toinen, vaan... miten te autatte sitä toista? Miten te luotte sen... yhteisöllisyyden siihen videon ympärille? Mulla on yhteisö siitä hyvä, että suurin osa teistä saa käyttäytyä. Te ette haukuja loukkaa toisia, te käyttäytytte asiallisesti, mikä on hienoa. Minä olen todella tyytyväinen. Mutta nyt minä olen saarannut vähän sekavasti Suomitupesta, joten me nähdään seuraavan osan parissa. Muistakaa painaa tykkää nappia, se on aivan mahtavaa, kun te painaatte sitä tykkää nappia. Mä tykkään siitä, kun te tykkäätte. Toi tuli vähän väärin. Mutta tiedätte mitä tarkoitan, minä juuri puhuin asiasta. Mulla tuskin menee into se, että te ette tykkää. Mä oon tälläkin hetkellä, mä oon päässyt taas kyllä plussasupajille, mutta... esimerkiksi... moni... jättää sen tykkäyksen painamatta, koska ne eivät jaksa. Se vie vain hetken. Se jakaminen vie vain hetken. Te olette se mainos, mitä tupajat tarvii. Vain te pystytte vaikuttaa siihen. Vain teillä on mahdollisuus vaikuttaa. Mitäs tänne? Mitäs muuten... elikkä kun Consensus Bullet is fine, can be gone without ultimate hostile fit range. Okay, only wild. 4 seconds. 4 sekunnin. Ja... siis te olette se, joka vaikuttaa YouTuben sisältöön. Jos teidän mielestä joku tekee huonoja videota, älkää katsota, älkää menkö trollaamaan sinne. Vaan ihan rehellisesti, olkaa hiljaa siellä. Mutta hei, koitetaan nyt lopettaa tämä video. Mä toivotan kaikille mahtavaa päivän, illan, aamun. Jatkuvaa. Mikä teistä onkaan teille kellon aika silloin? Niinpä. Mitäköhän pulletteja tonne menee? Nops. Meneekö sinne Simpler Riffle pulletit? Nops. Eli painakaa sitä tykkään. Kommentoikaa, käyttäkö asiallisesti, olkaa rehellisiä, älkää huutako, itkekö niille tekijöille, vaan kertokaa mielipiteenä, mikä on videossa vialla. Älkää hauku ihan paska video. Mutta hei, se on moikka moi, muista tykätä, se olisi aivan mahtavaa. Jos olet uusi kanavalla, paina tilanappia, jos pidit mielipiteestäni, niin jaat kavereillekin, jos vielä pidit, ja sitten kommentoikin saa ja kertoo oman mielipiteen asiallisesti. Se on nytten moikka moi!